Mitähän mä teen tälle? Kasvaaks kellään muulla? Siis kaikilla varmaan kasvaa tämmösiä vauvahiuksia, mutta mulla nää on nyt ottanut niinku ihan uuden ulottuvuuden. Nää on näin pitkä pää. Ja sit kun nää ei yllä ponnarille, ne on aina tässä silleen, että moro! Tänään meillä on, vaikka nyt on sunnuntai, niin meillä on poppiharkat Tiian kanssa, koska siellä piti olla yksi korvauskerta, niin tänään lähdetään sinne vielä joraamaan. Ja tänään myös julkaistiin tai laitettiin YouTubeen mun ja Marikan... Hei, rauhoitu. Laitettiin YouTubeen mun ja Marikan marraskuun haastevideo, joka tuli ihan sika myöhään, mutta onneksi saatiin tehtyä tämä Whisper Challenge. Siis vitsi, meillä oli hauskaa kuvatessa sitä, ja kun mä editoin sitä, niin siis... Se mua nauratti niin paljon. Mä olin vaan silleen, että kuin tyhmä voi ihminen olla. Minkälainenkin, kun Marika aloitti selittää. Kana! Kala! Käykää katsomassa se video, jos ette ole käynyt, mutta varoituksena älkää syökö tai juoko mitään, kun katsotte. Sitä voi olla tukehtumisvaara. Mut nyt mä alan laittautua. En tiedä, jaksaako kulkkaa tänään muuta kuin kulumakarrot paikalla, ettei ihan kaljurotalta näytä. Mutta tervetuloa meikäläisen arkeen. Nyt on kulmakarvot paikalla. Näyttääpä leuka oranssilta. Eikä näytä. No mut kuitenkin Tiian treeneihin. Moikataan siellä tuttuja. Treenataan hikisukassa. Jaha. No niin, sen verran oli sit pakkasta, että meikäläisen pyörässä ei vaihteet toimi. Pitäis salille mennä. Voidaan vähän myöhästyä, kun meni kävelyhommiksi. Sori Tiia. Mä en oo nyt tän syksyllä hirveästi tehnyt videoita. Tänne muuta kuin niitä haastavideoita just sen takia, että mulla alkoi yliopistossa uusi sivuaine, suomen kieli. Joku, jos seuraa Snapchatissa, niin tietää tuskanisen kanssa. Mutta en valita. Minä sain sen sivuaineekseni ja olen erittäin ylpeä itsestäni sen takia. Ja no, se on vienyt kaiken ajan. Se ja tanssiopetus, niin eipä ole hirveästi ollut energiaa tehdä erilaisia videoita tänne. Mutta tänään ajattelin ottaa ihan tämän mahtavan lumisateen kunniaksi teidät mukaan. Ja jakaa vähän, että mitä täällä meikäläisen pienessä arjessa tapahtuu? Yleensä olisin pyörällä. Tänään en. Vaihteet oli jäässä. Nyt on Tiian treenit ohi. Hyvä treenit siellä. Popin keskitaso painaa. Minä ja Jessica ollaan täällä takana opepukkarissa ja Jessica kuumeisesti etsii kalenterista lisää aikoja. Kyllä, nyt on vähän paniikki, niin pitäisi vähän lisää treeniä saada, että Mut huonolta näyttää tää kalenteri, kun on niin täynnä. Peruspaniikki ennen näytöksiä, olisiko vielä yhden treenin maailmassa. No, kyllä me kaikki selvittää siitä. Nonni, nyt on reenit sitten purkissa ja lähden kävelemään kotiin ja päin. Tiedättekö, kun meillä on nyt niin kuin näytöksiä. Mitäs meillä on aikaa? Meillä on aikaa 2 viikkoa. Niin nyt kun tavallaan tunneilla ei tehdään just mitään uutta, että tehdään, vaan treenataan sitä näytöstä ihan luonnollisesti. Niin se on jännä, miten mä huomaan sen, että luulisi, että kyllästyy siihen koreografiaan, tai luulisi, että kyllästyy siihen, että mitä, niin kun, mitä kertaa koko ajan. Mut mun on pakko kyllä myöntää, että mä en tiedä, onko se korvien välissä vika, mutta mä en kyllästy, koska musta tuntuu, että mä koko ajan niin kun
voi olla ehkä vähän liian perfekti... Mikä se sana on? Perfektionisti. No niin, menipä kauan. Mut voin olla vähän liian perfektionisti tai ihan vaan tanssia, mutta sitä koko ajan tavallaan miettii, että ei vitsi, että tämän pystyn tehdä paremmin. Tähän mulla on enemmän voimaa. Miksi mä en tee niin kun näin isosti tai muuta? No niin, nyt puhelin saatiin taas nostettua hankkeesta. Tämäkin kyllä yhtä homma, mutta siis niin, olin sanomassa sitä, että en kyllä kyllästy, koska sitä kun on ne seinän kokoiset peilit, niin sitä koko ajan katsoo itteensä ja silleen, että vielä voin tehdä niin kuin vielä enemmän energiaa ja niin kuin mun pitää pystyä nyt treeneissä tekemään semmoinen ihan huippuenerginen veto, jotta minä pystyn tekemään sen sitten näytöksessä kanssa. Sitä pitää myös harjoitella, että sulla on sekä voimaa että niitä ilmeitä ja kaikkea muuta sitten myös siellä näytöksessä. Ja kyllä se välillä niin kuin opettajani sitä pelkää. Minä huomaan, oho, kato sormi kamera edes. Opettajana mä huomaan, että mä pelkään sitä, että oppilaat kyllästyy tai että no se on tylsää, kun pitää niin kuin jokaiselle erikseen selittää paikat ja siirtymät ja mutta sitten kun itse miettii sitä oppilaana, niin eihän se nyt, siis se on ehkä niin kuin kuukausi siitä koko vuoden treenistä, kun on sellaisia harkkoja. Ja maksimissaan paikkoihin menee 2-3 tuntia niin kuin niistä kaikista tunneista, mitä sulla on kauden aikana. Päätin, että ensi viikon treeneissä minä en huolehdi opettajana siitä, että mun oppilailla on tylsää, vaan minä nautin siitä, minkälaisen koreografian mä oon tehnyt niille, miten ne tanssii sen, kannustan niitä siihen. En stressaa turhasta. Älkää stressat, kun työkkää. Mä oon tosi huono tässä. Olsa varmaan pitäisi laittaa hanskat käteen. Täällä on kylmä! Siis jos on yksi asia, missä mä olen aivan suunnattoman surkea ja huono, niin se on tää, että kun treenien jälkeen pitäisi käydä suihkussa ja vaihtaa vaatteet ja pestä naama ja syö, niin mä vaan jumitan paikoilleni. On sille, että... Ärsyttää ihan itse. No niin, nyt mestään meikit. Tylsiä töitä. Ih. Mä äiti sanoi joskus hyvin, että astiapesukoneen täyttäminen on aikuisten Tetris. Täysin samaa mieltä. Syödään. Persimone. Ikkunasta. Perhot kiittää kaikki nää sisälle. Nyt on ilta jo. Kello on, tänä ei vielä nyt iltaa. Kello on 18, mutta on jo yöpuvussa valmiina. Seuraavan päivän, no ei.
Mä ajattelin päättää tämän päivän tähän. On ollut. Koputtiko joku just meidän oveen? Hyku pelottavaa. Mut mä päätin, että mä lopetan mun päivän tähän. Koputti. Naapuri palautti joka naisen työkalut. Kerro, mitä tykkäsit tällaisesta videosta, vlogista. Kerro, mitä tykkäsit tämmöisestä vlogista. Mä seuraan tosi paljon brittivloggareita ja mä tykkään katsoa niiden vlogeja tosi paljon. Ja sitten niitä on kiva katsoa just aamulla. Ja koska mä itse siis tykkään vaan katsoa niitä, niin kerro ihmeessä, että haluatko nähdä tällaisia lisää, koska näitä on ihan mukava kuvata. Tai, no, ensimmäinenhän tämä oli, joten en voi sanoa, että tästä nyt hirveästi kokemusta olisi, mutta jes. Mä en ole ihan varma, milloin kumpi ehtii tulla ensin, ehtiikö tämä tulla ensin, vai marraskuulta vielä tämmönen pieni vlogifiilistely tuosta Cat Peoplen Get Togetherista. Se oli tämmönen tapahtuma, missä mä olin mukana ja se järjestettiin tanssikoulun oppilaille ja se oli ihan siis tosi kiva päivä, mikä vietettiin sit oppilaiden kanssa. Mutta siis käy tsekkaamassa se, jätän tuohon ylös sulle linkin suoraan sinne. Ja niin, mikäköhän mun pointti tässä oli? No mutta jos tykkää tällaisista vlogivideoista, niin ihmeessä kommentoi, tykkää videosta ja nähdään sitten tosi pian. Ja joulu on kohta täällä, mä en kestä. Yeah! Nähdään, moi moi!